Moikka. Mä aika pitkään seikkaillut täällä metsässä ja nyt vihdoin löydän perille. Sillä aikaa kun siirrytään tuonne porrasjuoksuun, niin mietin, että onko parempi tehdä porrasjuoksu päkiöillä vai jalkaterällä? Kumpi on tehokkaampi juoksijalle? Tänään mä teen tämän treeni ihan niin kuin alusta loppuun alkuverryttelyineen ja kerron miksi mitäkin kannattaa tehdä. Mun mielestä on aina hyödyllistä ainakin ymmärtää, että miksi mitäkin tehdään. Mulla on tapana tehdä aika monipuolinen alkuverkka ennen porrastreeniä, koska monihan tekee sinne ja se vaan kävelee tai juoksee niitä portaita, mutta mä haluan vähän monipuolisuutta lisäksi säästää energiaa siihen itse treeniin. Tossa noin nyt olis, mutta ei mennä vielä. Tässä on tosi hyvät ylämäet, missä mä tykkään lämmitellä. Sen takia tykkään hölkätä ylämäkeä, koska siinä saa aika pienellä työllä tavallaan sykkeen ylös, eli sydän alkaa pumppaa aika nopeita tahteja, ilman että lihaksisto sillä lailla väsyy. Kohta tehdään sitten hieman ärsykettä noille alaraajoille, pientä räjähtävyyttä ja lihasvoimaa. Fiilistä. Meidän se tippuu tonne. Pieni kävely tähän loppuun. Tasataan sykkeet. Antaa lihasten hieman palautua. Tulee semmonen innokas olo taas, että kohta pääsee touhumaan. Siellä ne nyt ois, eikö tää näytäkin alaspäin paljon hauskemmalta. Pitkä suora. Katsotaan mitä tapahtuu kun tullaan ylös. Puolesvälissä en uskottu ihan lentokeli, mutta vedetään nyt loppuun asti. Tekee pipo päässä. Kauli. Ei oo kyllä lentokeli. Tää muuttaa suunnitelmaa, mutta antakaa mä otan vähän happeeka. Joo, kun tää oli pitkästä aikaa, niin kun sanoin, niin en oo treenannut varsinkaan tämmöstä. Niin tuli vähän yllätyksen, miten paljon tää otti. Ja nyt suunnitelma muuttuu. Eli otan nyt semmosia noin 10 sekunnin suorituksia. Jos olisi mennyt hyvin, niin voisi sitten ottanut koko rappuset. Eli yleensähän näitä vaan kävellään tai juostaan edes takas, mutta mä huomioisin nyt 3 asiaa, millä mä saan hyötyä mun juoksuun. Eli eka asia, että mä saan kimmosuutta mun pohkeisiin. Toinen, että mä saan mun alaraajoihin voimaa ja myös kimmosuutta. Ja ne kestää sitten kovempaa rasitusta. Ja sitten lopuksi mä otan vielä kimmosuustreeni. Mennään katsoa, mitä ne on. Joo, kyllä tää ottaa. Äskeisen se oli se, että mahdollisimman nopea, mahdollisimman tiheä askel ja lyhyt kontaktiaika. Eli tak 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 tak. Trrrr, tikkausta, ompelukone. Otan sitten semmosen pari minuutin palautuksen tähän väliin. Eli ihan rauhassa saa palautua, että on sitten taas tuoretta voimaa lähtee uuteen tikkaukseen. Hiljalle lähtee kauluri ja paita täältä alta ja katsotaan lähteekö pipo tämän treenin aikana. Seuraavaksi mä otan joka toiselle tai joka kolmannelle, katsotaan mikä tuo askelväli on, koko jalalla, jotta mä saan voimaa tänne pakaraan ja takareisiin. Joka kolmannelle taitaa olla se juttu näissä rappusissa. Raskastahan tää oli, en edes muistanut. Pitäis vetää vielä lyhyempiä sarjoja, mutta teen päinvastoin kun opetan nyt ihan kunnia myöten. Sitten viimeisenä mä teen kimmosuutta pohkeille. No ihan vähän tulee koko alarajoilla, mutta lähinnä pohkeille. Akillesjänte tykkää ihan puhdas kimmosuus, eli tasajalkahypyt jokaiseen tai sitten joka toiseen.
kamera hetkeksi seis. Oli pakko tulla varjoa. Toi treeni otti niin koville. Eli yhteenveto, mitä sä haet? Mä hain tänään nopeita askelkontaktia, hain puhtaasti kimmosuutta ja sitten hain alarajalle koko niinku takareisi pakaraseudulle varsinkin niin semmoista ponnistusvoimaa, että saisin askeleeseen hieman enemmän pituutta sitten per askel. Ja vaan kolme asiaa. Tää toimii tosi hyvin oheisharjoitteluna juoksulle. Kaiken muus lisäksi perusjuokseminenhan tässä on tärkeintä, mutta tää toimii ainakin mulle hyvänä lisänä, saan tehokkuutta. Saan tuloksia ja ennen kaikkea motivaatiota. Mä tykkään tämmöstä kovasta treenistä aika paljon. Koira kiinnostui mikrofonista.